taas Kirjailun joukkueen radalla on 2 ryhmää taputeltu, 1 jäljellä. Vartin aikaisetaista viimeistä ryhmää, eli 18.00 alkaa joukkueella 1030-1037 rataa tutustuminen. 18.00. 2035. Voi olla tällaisella mustalla kohdalla tuo musta imetää kaiken lämmön mitä olla voi ylhäältä ja alhaalta. Voi olla pikkasen lämpöistä touhu tänä päivänä. Katso omistajan siihen malliin kutsunut, se on kun ihan pakko mennä. Ja jää tänne putkeen vähän vilvoittelemaan. Sitten mennään kepiksi. Ideaa ja arvokkaasti, mutta varmasti. Nyt oletetaan, että täällä on Eino. Kohta huomataan, että ei ole, ja nyt ei tule leikkaa. Sitten vielä loppuvuonna 2 hyppyä, minä jaksan. Suoritukseni on tehty. Hienoa, hyvää. Radan lähtöön 2035, eli se on Länsi-Jöötit, joukkue Team Kimilla. 2035. Päivityspäivän kautta Sari Lautonen. Näin on kiinni nähtä näistä, on aina eka hyppyjä tekemättä näillä hiilereillä. Ei hätää, otetaan uusiksi vaan. Pieni lipsahdus. Onneksi tossa. Ja vieraat ystävät, käykääpä tuolle myyntipisteessä, eiköhän sieltä vielä saa hyvin jäätelöä ja kaikenlaista. Ja nyt todellakin niitä viime hetken tarjouksia saattaisi löytyä ojuutta, kun halutaan erotettu, että täällä on paljon pakasta. Tähän te haluatte rahoista mieluun.